parit eväät, siinä on reenijuomat. Sitten ei tarvitse muuta kuin hypätä autoon ja lähteä ajamaan. Tästä nyt ihan niin vaan tietenkään lähetäkään. Pitää vähän tyhjentää autoa, koska mä luulen, että Viivi ei ihan mahdu tuohon lastenistuimeen, vaikka se nyt onkin tietänyt tuossa, niin ei se noin pieneksi ihan mennyt. Otamme sen siis pois. Hienosti. No lukot siinä. Saa nähdä, onko muuten lumilaualla paljon tarvetta enää tänä talvena. Näytti se talvi vähän niinku loppuvan seinään. Harvinaisen paskaa, ettenkö sanoisin. Mutta nyt me lähdemme reissuun. Viivi on tosiaan laittautunut. Se lähtee rengaskauppaan ja pitää nyt tämmöset meikit päälle. Eikö se Michelin ole joku semmoinen rengaskauppa? Tämä on niin haipainen tämän takki. Vähän hävettä. No kato. No ei voi mitään. Mennään Helsinkiin tosiaan. Viivi ja Sini, joka haetaan kohta kyytiin, niin te menette syömään ja markkinoille. Minä ja Pekka, joka haetaan myös kohta kyytiin, lähdemme reenaan. Tänne noin vaan tulla. Terve. Terve. Onko sä ruskettuna syystä? Onpa varmaan aika vähän. Muuten mahdottomasti. No niin. Tervetuloa Suomeen. Kiitoksia. Kun se ei saisi olla lämpimässä, ettei se... Sori. Ei se mitään. Terve. Tervetuloa. Kiitos. Olipahan matka. Jep. Tultiin taas tänne Majorsille. Sattumalta jalkareeni. Taisi olla edellinenkin reenivideo jalkareeni. En tiedä onko tässä. Katsotaan paljon kun tulee kuvattua tätä reeniä. Mutta tuonne me nyt menemme. Joululahjat pitää antaa. Saat muuten omas nytte. Ole hyvä. Kiitos. 8 vuodeksi jouluiloa jokaiseen päivään. Selvä. Ha, tuo on mahtava. Leimaa patch, vaikka ovi olisi auki. Onhan meitä kukaan oottamassa täällä. Ei näy ainakaan pullatarjoilua. Taso on tippunut tälläkin paikalla sitten viime käynnissä. Ui, se piippaa. Täällä on yllättävän rauhallista. Kello on kuitenkin 5:30. Ja ei täällä oikeasti ole hirveästi porukkaa. Ehkä ne on kuullut, että me tullaan tänne ja kukaan ei halunnut tulla. Mikä on vain hyvä asia. Verrytellä, kun meinaa 10 päivää päässyt reenaamaan. Hei, arvaa mitä? No? Ei ollut pullaa auttamassa. Ei ollut. Jumalauta. Ei sitä voi oikeuta, te olette liian hyvää. No me ollaan vähän niinku petyttyneet. Te alatte ramppaamaan täällä harvoin se päivä, jos täällä on pullaa ei oikeuta. Ihan totta. Kiitos nyt joo, kovasti. Joo, ole hyvä. Tää ei oo enää missään. Niin, niin. Ja täällä. Okei. Ehkä me kokeillaan sitäkin. Tehdään joku lähennys tossa eka. Siinähän se on heti vieressä. Aiotko olla hiljaa vai puhuuko sä tänään jotakin? No ota nyt silti, jos satut vahingossa sanomaan jotakin. No kääntyykö siinä noin? Onks tää semmonen, mitä voit tehdä molemmin päin? No no tossa toisessa voi saada suorempaa koira. Mä kokeilen sit. Ui sohtona kun rusahti. Se olisi kyllä aika suuri, kun tulee vähän kahva kyllä tuonne reisiin kiinni. En mä tiedä. Jos se niinku hirveästi levitä, niin ei ota takareita kiinni nää tapit. Niin joo. Olisikohan pitänyt lämmitellä yhtä? Ehkä. Tämmöisellä pienellä viritelmällä, niin ei ota takareita kiinni näihin tappeihin, niin pystyy varmaan jollain tasolla tekemään. Se on vielä sillä lailla, että toi ei jäisi tuonne jalkojen väliin niin kuin jumiin. Ois hyvä. Juho lämmittää meille ton laitteen, niin me voidaan sitten alkaa reenaamaan. Kun se on flunssassa, niin se ei voi vielä oikein painaa täysin. Tää on Majorsin paras maatenkoukku. Koska tämä on aina? Paras ja huonoin. Niin. 2-1 hinnalla. Jep. Mut siellä oli tosiaan tuo Thai-massa, niin siellä oli
siellä Luken salilla, Lukeskymillä, niin varmaan paras maatenkoukku, mitä on koskaan. Jos mä menen vaikka tälle sängylle makaamaan, niin lähtee kädet alle, ei tiedä mitään. On se varmaan se. Mä veikkaisin, että se, tietysti se on niin, niin loppu sen ihan se niin keskushermostokin tavallaan niin lopettaa sen. Niin kuin sitä hermostaa mäkin ajattelin, että se ei vaan jostain sinne, syystä pelaa. Älä enää tee, koska se on, niin kuin, se on semmoinen tietynlainen suojamekanismi. Joo, siinä ei niinku väsyminen. Joo, siinä ei niinku pystyy jännittää kunnossa lihaksilla. Sama juttu eturenkissä, että niin sieltä katoo ihan kaikki, siellä ei ole mitään jäljellä. Joo. Pakkohan sen olla hermostella, niin koska lihastahan sä et saa tavallaan sillä lailla, etteikö se tekisi mitään. Kyllä, tämä viestiä. Saatana. Huh. Se varmaan näkyy, se kumminkin niinku. Mutta mulla on mennyt näitä tälläin 3, kun tää kamera tippuu. Laitetaan tää parempaan paikkaan. Joo. Mutta menen hakemaan pakettia, me jatketaan reeniä. Joo, kiitos. Nähdään ensi kerralla. Joo. Paremmalla ajoissa. Mä tuun ensi kerralla tuun reenomaan, jos mä olen terve. Jos et keksi jotain sairautta siihenkin. Keksi. Kyllä mä oon yleensä, mä oon aika harvoin kumminkin kipeä, mutta nyt just sattu. Sattukin olen. Jännä juttu. Jalat reeni. Tämähän keventää tänne ylös aika paljon. Joo, mä huomasin sen, kun tuntui se alha, varsinkin laskee salasta. Joo. Huomasin, että se menee raskaammaksi. Tosiaan melkein privaatti sali. Tämä on siis muutama hassu ihminen meidän lisäksi. Huomaileeko nämä helsinkiläiset vai mikä tässä on mikä? Vai eikö täällä vaan reenata? Mennä vaan. Oletko olet viimeksi kyykännyt? Itse asiassa Thaimaassa tein smittikyykkyä. Joo, no sittenhän se menee vanhasta muista. Joo, joo. Tähän punaisella, punainen on hienompi. Se on painavampikin. Voi paska. Ei tarvi laittaa niin paljon levyjä, kun säästyy voimia. Joutuu kyllä vähän varomaan tänään sen verran juilia tuota oikeata polvea. Ei tää tulla mitään maksimikyykkyä. Tää katsoa nyt saa olla 60, että miltä se tuntuu. Ja tehdäänkö sitten vaan sillä sarja. Joo, laitakin. Kyllä se vähän niinku paranee nyt kun tekee. Että mä luulen, että siihen voi laittaa ainakin se pari sitten. Neljä. Viisi. Joo, laitapas. Sen verran juili, ettei kyllä uskalla. Ei tunnu hyvältä. Mitä sä teet? Teekö se tolle? Voisin koittaa. Selvä. Niin se äskeinen tuntui vielä hyvältä. Okei. Okay. Se taittunut polvet sisälle. Matkustuspäivän jälkeen ihan kohtuullinen. Joo. Mutta oli se siinä lentokoneessa, niin kun meillä on ongelma se, että kun ollaan niinku leveämpiä, niin kun mäkin istuin käytävän paikalla, niin kaikki käytännössä niinku törmää sille. Mutta siinä toisella puolella niin istui siinä joku pitkä mies. Niin. Niin kyllä niinku säädettiin katsoa myös sitä, kun toinen se istuu polvet perse suussa. Että joo, joo. Joo, sit kun sä et pysty liikuttaa oikein niitä jalkoja siellä. Joo, joo. Se on kyllä surkea. Tässä lentää vaan bisneksessä. Jep. Ja kaikki köyhät tökkimässä olkapäin. Paitaa tälle näyttää, ettei ois housuja ollut. Yks. Kaks. Seiska. Kymppi. Yksi.
2. 3. Jep. Se näytti siltä, että niitä olisi tullut 20. Se on vain ärsyttävä tää, kun juilii koko ajan. Joo. Onko se mikä kohta siellä? Se on tää sama, mikä oli koko tuo syksy. Joo. Varmaan se viime kerran korotus liikaa. Joo. Oho. Tää se oli 13 vai 12? 13. Tähän superina tuo ojennus ja sitten tuo istuinkoukku. Kokeillaan, että minkälaista ne. Otetaan se tuo punainen. Joo. Jeesus santa. Jos pakassa on 285 kiloa, niin onko se riittää? Se ehkä riittää. Olisikohan ne paunoja? Mites tää toimii? Mites tää muu toimii? Onko siinä joku säätö? No siinä on selkänä, jos on niinkin säätö. Mut saaks ton lähemmäs? Mitä hän on pelat mäs tonne? Eteen vai? Joo. No. Mutta on tässäkin joku säätö. Joo. Ah. Okei. Okay. Sit sun pitää olla vaan vahva. No miten se onnistuu? Jumalauta. Onpa siellä. Kiitos. Tää paina mitään. Vähän joutuu kyllä säätelemään. Ehkä tästä jotakin tullaan. Tää on kyllä erikoinen vähän. En ihmettele, ettei tätä löymistä. Saa ojentaa reini samalla kuin Daddy Pat. Joo. Kato, tuossa on joku viiva tullut tuohon jalkaan. Näet sä? Onks tää toinen erillään? Mä näyttääks sulla tässä valossa? En mä pääse pois tälle. Epa auta nyt saakin. Vittu. Kuolet istuen koukkulaitteessa. Hyvä tapa lähteä. Voi jessas sentään. Häh? Just noin. Suoraks vaan. Jep. Hyvä. Sieltä. Hyvä, uudestaan vaan. Puristat pois sen. Hyvä, ja uudestaan. Terve. Hyvä. Hyvä. Kiitos, moikka.
muistikortista loppuu tila. Eli joudumme ottaa kuvaamisen tähän. Katsotaan, jääkö tää käydä filmille enää. Sähälä, mikä sähälä? No, onneksi ne jäi nyt kuitenkin taltioon, nuo kaikki materiaalit tuossa. Isommat pahoittelut siitä, että nyt on ollut ihan liikaa säätöä näiden vehkeiden kanssa. Ensin loppui mikrofoneista akut, ja sitten kun muistin varata ne täyteen, niin enpä tajunnut, että muistikorttikin olisi hyvä tyhjentää välillä. Meillä on ollut vähän netinkaan ongelmia täällä, ja mä en ole saanut noita videoita tuonne koneelle. Ja sen takia on ollut ihan liikaa tätä matskua tuolla muistikortilla, mutta nyt kun sinne on toivottavasti ainakin tallentunut tuonne koneelle nämä, niin uskalsin tyhjentää kortin ja jatkaa kuvaamista. Joulut oli ja meni. Tuli ihan hyviä lahjoja. Sain Viiviltä semmoisen kuvakirjan, missä oli meidän reissumuistoja ja sitä pystytään nyt sitten vuosien varrella täyttämään. Itse asiassa heti ensi vuonna, muutaman viikon päästä, on ensimmäinen reissu, missä saadaan sitten lisää matskua siihen. Se oli tosi kiva juttu. Söin ihan hyvin joulun aikana. Paino nousi kilon verran oikeastaan. Ja siis suurin tai ainut syy siihen oli se, että tuossa jouluruissa on niin järjettömästi suolaa. Mä söin joku 1,5 kiloa kalkkunaa, missä oli 100 grammassa 2,2 grammaa suolaa. Eli se hieman näkyi. Se on huudannut pois. Mutta nyt on vähän semmoinen flunssa iskenyt mullekin päälle. Tässä on tosi paljon porukkaa kipeänä. Moni valmennettava on sairastunut. Niin tää on jännittävää nähdä, että miten alkaa uusi vuosi. Pystyykö reenata täysiä vai ei? Toivottavasti pystyn. Olisi harmi aloittaa uusi vuosi heti sillä sairastuvalta. Joka tapauksessa erittäin hyvää uutta vuotta sulle. Toivottavasti pääset aloittaa sen silloin, kun olet ajatellutkin. Ja toivottavasti vuosta tulee meille kaikille. Todella hyvä. Eikä sitä muuta voi toivoa. Ai niin. Sainhan tietenkin parkkisakonkin siellä Helsingissä käydessä. Tässä lukee, että ei alueella pysäköintiin oikeuttavaa pysäköintilupaa tai pysäköintilupaa ei ole esillä. Pitää vissiin ottaa isommat teipit auton kohdalla tunnista. Hyvää uutta vuotta. Pistä podipeukku ja nähdään ensi kerralla.